Nissan Turbo. Esittelyssä uusi tuoteryhmä Nissensiltä. Moottorin toiminnan ja tehokkuuden avainkomponentti. Ja todellinen vallankumous jälkimarkkinoille tarjotun arvon osalta. Olemme ylpeitä saadessamme esitellä tuoteryhmän, jonka suunnittelu on huippuluokkaa ja joka vastaa täydellisesti markkinoiden tarpeita. Ei uudelleen valmistettuja osia, ei vaivaa pantti- tai käsittelymaksuista, tehdasuudet, täydelliset turboahdin yksiköt. Korkeinta laatua, yksityiskohtia myöten. Tuotteen viimeistely ja laatu vastaavat autoteollisuuden alkuperäisosia koskevia ankaria standardeja. Saavutamme tämän käyttämällä ainoastaan korkealle arvostettuja materiaaleja komponenteissa. Sisäiset liikkuvat osat on valmistettu asianmukaisten toleranssien sisällä, ja komponentit ovat tarkkaan kalibroituja. Kaikki tämä takaa turboahtimen luotettavan toiminnan moottorin koko käyttöiän ajan. Jopa luonnollisesti ankarissa olosuhteissa, äärimmäisillä akselin kierroksilla ja pakokaasun korkealla lämpötilalla. Kun asennat Nissan turboahtimen autoon, voit odottaa vain moottorin erinomaista suorituskykyä. Sama polttoaineen kulutus ja asianmukaiset pakokaasupäästöt. Lisäksi tuotteen asennus on erittäin helppoa. Sopii täydellisesti auton moottorin kokoonpanoon ja on täysin yhteensopiva ajoneuvon järjestelmien kanssa. Nissan turboahdin on ensiasennustuote, joten sen kaikki asennusosat sisältyvät tuotepakkaukseen. Tarjoamme tuotteen mukana laaja-alaista teknistä tukea, johon sisältyvät selkeät asennusoppaat sekä paperi- että videomuodossa, mallikohtaiset tekniset tiedotteet ja kattava tekninen koulutus. Tehosta liiketoimintaasi Nissan turboahtimella, turvallinen ja luotettava moottorin tehotuote ja todellinen vallankumous turboahtimen jälkimarkkinoilla. Nissan Turbo. www.nissans.com/turbo